Loistavaa torstai-iltaa ja tervetuloa maajoukkuetauon jälkeen takaisin Veikkausliiga-arkeen. Illat kolenevat päivä päivältä ja sehän tietää sitä, että kotimaisilla jalkapallokentillä panokset kovenevat. Urho Nissilä. Juho Pirttijoki edellisen kohtaamisen ratkaisija. Pitkää palloa ylös. Kovaa tulee Juuso Hämäläinen taklaamaan Heinosta ja vie suvereenisti tämän pääpallon tilanteen. Juuso Hämäläinen ei kyllä siinä juuri palaa vastustajalleen antanut. Vähintäänkin väläytellyt aikaisemminkin, mutta tällä kaudella hänestäkin on tullut ihan johtavia pelaajia. Tässä Interin nipussa on fyysinen vahva toppari, mutta niille ominaisuuksille on sitten tänään todenteolla käyttöä, kun vastassa on Lucas Rangel. Kenties jo nyt tämä pallo tulee takatolpalle ja Rangel sitä irtopalloa siitä kärkkyy. Rick Ketting pelastaa päivän. KuPSin ensimmäinen tällainen puolittainen vaaratilanne. Kinäinen historiahan on KuPSille kallellaan 45 aiemmasta liigakohtaamisesta. Voitot KuPSille 18-14. Nyt on Furuholm irti, Virtanen tulee vastaan ja pelastaa päivän. KuPSin tahdissa on menty viime minuutit, mutta siinä oli Inter päästä yllättämään. Ja Aleksi Paananen antaa upean murtavan syötön. Hoskonen. Ketting. Kettingen välistä Valencicille, joka jälleen tullut palloa vastaan. Valencic lähtee harppomaan liikkeelle. Muniz ei vedä liipasimesta, vaan siltä Rainille, jonka matala keskitys on vaarallinen. Ja poikii Interille kulmapotkun. Interin ensimmäinen kulma tähän peliin. Ruein pääsi keskittämään hyvältä alueelta ja savolainen hyvällä tempolla riikkuu pallo nyt kuopiolaisten välillä. Boateng antaa kuitenkin harha syötön. Valencic saa pelattua Paanaselle, Inter hyökkää 3-4 vastaan, pallo on kouva Sivi Benissanilla, joka lähtee haastamaan, saa pallon vielä itse uudelleen ja ampuu Interin johtoon. Maalintekijänä Kevin kouva Sivi Benissan, Inter 1, Kuopion palloseura 0. Kovasivi Benissanin ensimmäinen osuma Interin paidassa Veikkausliigassa. '19 Aleksi Paananen ja kärkikaksikko. '15 Timo Furuholm, '23 Filip Valencic. Muniz, Paananen jatkaa hienosti jalkapohjalla ja Furuholm lähtee hakemaan eurogoulia ilmeisesti. Takayläkulma olisi kiinnostanut kovasti. Jo ensimmäisellä puoliajalla ei voi sanoa, että Inter varsinaisesti lähti pelaamaan aikaa, mutta sellaisia pieniä metkuja tietysti aina kun tilanne sen salli. Pennanen keskittää, nyt on hyvännäköinen pallo. Puskemaan pääsee Ville Saksman. Alanurkkaa kohti se on painumassa, mutta voimaa ei Saksman tähän saanut niin paljon. Tänään on Inter kyllä vastaiskumahdollisuuksia saanut ja tämäkään hyökkäys ei vielä ohi ole. Kevin Kouasivi Benissan, Ruein, mainio ensimmäinen kosketus ja toisella palloverkkoon. Inter 2-0 johtoon ja maalintekijänä Connor Ruein. Se oli hieno tekninen suoritus Connor Ruinilta. Ei ollut nimittäin maailman helpoin pallo ottaa boksissa haltuun, mutta ensimmäinen kosketus onnistuu aika lailla täydellisesti ja toisella sitten vasen jalka puhuu. Aniekpeno Udo ainakin valmistautumassa kentälle tuloon. Nyt tulee kuitenkin Interin hyökkäys. Kouasivi Benissan ohittaa kaksikin miestä. Sitten vasemman jalan laukaus, joka ei yhtään hullummalta näytä sekään. KKP on kyllä tällä hetkellä vahvasti ottelun miehen palkinnossa kiinni. Tehnyt useamman tärkeän maalin joukkueelle. Viimeksi hän
Udolla on taustaa Ruotsin kolmannelta sarjaportaalta. Nyt on Poisander hiukan seikkailulla, mutta pystyy kaukanakin maaliltaan torjumaan tämän savolaisen lähentelyyrityksen. Suunnilleen näillä alueilla oltiin viikko sitten IFK:ta vastaan, kun Tabi Manga pääsi vapaapotkusta puskemaan pallon verkkoon, eikä tämä käänne vaaraton ole. Siellä on Saku Savolainen jatkamassa. Mutta Moisander koppaa. Tämän tyyppisiin pieniin huolimattomuuksiin ne ovat kaatuneet. Udo! Nyt olisi Kupsilla hyvän näköinen tilanne. Udo! Laukoo kuitenkin suoraan päin Moisanderia. Lisäaikaa ei tule kuin 2 minuuttia, ellei mitään dramaattista sinä aikana tapahdu. Joten siltä näyttää, että Kupsin siinä kajahtaa loppuvihellys. Inter on tehnyt sen, mihin yksikään joukkue ei ole pitkään aikaan pystynyt, eli voittanut Kuopion Palloseura. Ja siellä pelataan sitten kovempaa jälkipeliä keskikentällä. Mitä tässä nyt sitten tapahtuu? Jollain tavalla siellä keskiössä oli ilmeisesti Lukas Rangel ja Interiltä Juuso Hämäläinen täysin hellan koukkuna. Keltainen kortti nousee ainakin Hämäläiselle sieltä vielä. Rangelia kuskataan tilanteesta pois, mutta hän taitaa myös tästä varoituksen itselleen lopuksi kuitata.